Moi vaan kaikille. Mä tulin ihan hetki sitten kotiin ja tulin postin kautta. Joku aika sitten tuossa tilasin itselleni uusia työvaatteita ruotsalaiselta Casual Priest-merkiltä. Ja ilokseni huomasin, että tänään oli sitten se paketti tullut. Mä tilasin sieltä itse asiassa 2 paitaa ja 1 korun. Ja se toinen paita tuli jo aikaisemmin, se on mulla tässä päällä. Se on tommonen hihaton pantatoppi, jonka voit laittaa sitten kätevästi minkä tahansa mekon alle. Ja se toinen paita, jonka mä tilasin, niin se oli semmoinen tilaustuote, joka ommellaan sitten alusta loppuun siellä. Niin se tuli sitten vähän myöhemmin ja se on nyt perillä. Casual Priestille suunnittelee se niminen suunnittelija Maria Sjödin Tukholmassa. Joten ajattelin, että tehdään yhdessä tämmönen unboxausvideo. Mä ite kiinnolla ootan, että mitähän sieltä oikein löytyy. Okei, jännittävää. No niin, täältä löytyy sitten paita, joka on kivasti paketoitu. Avataan se kohta. Tässä paketissa taitaa olla sitten ne kaikki muut. Tilasin näitä ylimääräisiä kauluksia tai sokeripaloiksi näitä ammattislangissa sanotaan. Näitä kauluksia, niitä menee aina hukkaan ja vääntyy ja muuta, niin niitä on hyvä olla pari ylimääräistä. Se malli, jonka mä tilasin, oli semmoinen vähän niin kuin rennompi teepaita mallinen. Niin katsotaan sitten, miltä se näyttää. Eli tässä on menee tämmönen sauva keskelle ja sitten siinä on vähän tommonen epäsymmetrinen helma. Mä voin kohta sovitella päälle ja katsoa miltä se sitten näyttää. Tää onkin sitten jännittävämpi paketti. Pysty tilaamaan myös käsin tehtyjä hopeisia koruja, ristikoruja ja semmoisia kalakoruja. Mä tilasin semmoisen kalakorun itselle. Ja kala on semmoinen varhaisten kristittyjen kristyssymboli. Kreikan kielen nimen Iktys, Kristuksen nimi, niin se tarkoittaa kalaa. Vau. Tää on kaunis. Täytyy testata sitäkin ton asun kanssa. Eli tämmöiset löytyi paketista. Jatketaan kohta, kun pääsen sovittamaan mitä paitaa. Ja katsotaan sitten, miltä se näyttää täällä. No niin, nyt mä sain kokeiltaan näitä vaatteita. Tää toinen paita on tämmönen niinku rennommin istuva teepaita. Sitten mä vähän nousen ylös, niin näette, että siinä on vähän tommonen epäsymmetrinen helma. Ja sit siinä menee tämmönen koristesauma. Ja tää kaulakoro on myös kyllä tosi kaunis. Mä en tiedä, ehkä mä voisin vaihtaa siihen hiukan pidemmän ketjun, mutta muuten se on kyllä tosi kaunis, minimalistinen. Nyt kun mä vaihdan tämän paidan, niin mä voin vielä erikseen näyttää tämän pantatoppimallisen. Näissä molemmissa paidoissa tälleen petskari kiinnitys niskaan. Ja toi
sokeripala sitten lähtee tästä irti. Semmoinen pitkä lipahe. Ja pieni tämmöinen resori sitten hihoissa. Tämä on kyllä ollut paljon käytössä mulla siitä lähtien, kun se tuli. Näistä paidoista. Tästä paidasta mä otin koko XL ja siitä pantatopista hihattomasta, niin se oli ehkä vähän tiukempaa mallia, mä otin siitä XXL ja huomasin, että se oli kyllä ihan oikea ratkaisu kokojen suhteen. Ja tässä löytyy tämmöinen materiaalikortti, eli se on paidan materiaali on viskoosia ja elastaania ja sen voi pestä hienopesuohjelmalla 30 astetta. Mä näytän tässä teille vähän tarkemmin vielä tätä korua. Nämä hopeiset korut on myös semmosia, jotka myös ihan tilauksesta tehdään. Ja suunnittelija on Tuve Knuts lukee tässä rasiassa. Tää oli kyllä tosi tämmönen kaunis spessu. Mutta tämmönen oli tosiaan tämä unboxausvideo. Kiva kun olit mukana. Ootan jo innolla, että pääsen käyttämään näitä vaatteita ja korua. Kaikki oli tosi kivoja kyllä. Ja uskon, että tulee paljon käytettyä. Mutta ei muuta kuin siunausta sinun elämään ja sunnuntaita odotellessa. Moikka moi!